Ei maksele. Ei muuten maksele. Vittu. Aina kultainen kolikko. No sentään kerroin. Luojan kiitos. Auttaa vähän. Ei auttanut vittu yhtään. Okei, vielä on yhteen 50. Oh! Mitä?! Full screen! Legit! Tiimari, kato tätä! Legit! Mitä vittua full screen wildeja? Mitä vittua? Legit mitä vittua? Legit mitä vittua? Legit mitä vittua? Legit mitä vittua? Kerroin pottaa! Uusi kerroin pottaa! Ei. Tää on 10 sentin panos, mut silleen tää maksaa silti semi hyvin. 66 €. Ja naps!